tietenkin harmittavat fiilikset. Nousu oli tavoitteena ja viimeisiin peleihin taas. Viime vuonna oli sama homma, että hävittiin nousupelit ykkösbundesliga-jengiin vastaan, mutta katsotaan nyt sitten ensi kausi. Ja tietenkin omalta puolelta niin harmittava punainen kortti siihen ekaan peliin. Ja sitten tietenkin omalta jengiltä niin 3-0 tappio siitä ekasta pelistä, että se pisti aika pahat saumat sitten siihen viimeiseen peliin, että valitettava häviö. Ei ollut sitä, mitä itse lähdin hakemaan, että halusin tietenkin enemmän peliaikaa, mutta oli taas noita loukkaantumisia mukana, että toivotaan nyt ensi kautta, että pysyisit terveenä, niin ihan varmasti tulee peliaikakin enemmän. Hyvät fiilikset, molemmat vielä kotipelejä, että en ole vielä päässyt pelaamaan stadionilla, että odotan innollaan. Ja hyvät pelit tulossa ja toivon itseltäkin tietenkin, että tulee peliaikaa ja tietenkin 3 pistettä tai 6 pistettä yhteensä tietenkin.